Ja täällä on jo touhu menossa. Militia Weaponin saatiin. Näyttää ihan samalta, mutta vähän parempi. Täytyy tappaa 20 stilimppiä. Thank you.
Steel Rookie Adventure. Okei, eli tämän pystyisi parantamaan. Mä vahingossa juon jatkuvasti noita taikajuomia. BF ja Space. Mikäs valo tuolla on? Okei, eli tähän investoimalla tähän paikkaan voisi saada kaivosjuttuja. Okei, muinaista kieltä kanssa goblinien luolassa. Studying the imps, thus it is my duty to. Have you seen the red nose? The body's a mutant, definitely. Sun on kans niinku jonkinlainen musta energia tuolla red nosena. The imp you can talk to was in the cave. If my memory serves me right, his name is Tiny Nose.
Hetki, se on tullut hulluksi, Red Nose. I'm looking for the black sphere. Staff of Agris. Tämä on ihan mielenkiintoista, että toi paha henki järjestää mulle inventaarion tilaa. Se on ihan yksi tapa tehdä se. Täällä on jotain todella epäpyhää menossa varmasti. Tää nyt alkaa olla hopeetakin kyllä. Näköjään hopeeta saa vaan tämmöstä niinku oikeesti tärkeistä paikoista. Aa, täällä on vankeja. Tuo näyttää vähän samanlaiselta efektiltä kuin Elder Scrolls Onlineissa. Warrioreja pitää hoidella vielä.
Yksi varjori vielä pitäisi hoidella. An old tree. Read no secret. Okei, missä Tainin osio jo? Ah, se on tuo ulkopuolella. Se tentään taistelun keskelle tullut. Aika vähän nää näköjään agroaa nää mobit tässä pelissä. Muissa peleissä ne on heti kimpussa, mutta... Ja täällä sitä ollaan. Iso nenä. Kyllä tullakin on pop. Jaa. If the captain sees me talking to you, I'm dead. Koston himo. Hidden in darkness, consumed by rage. Jaha, se täytyy summonoida. Näiden johtaja ei löytynyt, koska johtaja on jossain toisessa ulottuvuudessa tai... Tai sinne päin. Toinenkin summoni punanenän tähän näin. Autetaan saman tien.
Kuinka monta punainen näyttää on? Onko se mulla... Ei oo parempi ase. Se on tämä. Extra damage kuin dual species plus vitonen. Voi recoverata 5% mahdollisuudella 5 opeta hyökkäyksellä. On niin season characterskään. Joo, eli tämän takia niinku season characterit on eri juttu kuin tavalliset hahmot, koska ne voi equipata tiettyjä tavaroita, mitkä saa ne niinku loistamaan. Mutta että season characteri täytyy seasonin loppupuolella niinku saada tota noin niinku muutettua niinku tavalliseksi hahmoksi. Et se on vaan niinku tapa saada nopeasti niinku season passi. Eli tämä näin. Kaksikymppiselle, jos pääsee. Ja tää on siis season passi on ilman ei, siitä on olemassa maksulinkin versio, mutta nää on käytännössä niinku. Tää on ihan kiva, että se uusi pelaaja pääsee niin kuin aika nopeasti mukaan tähän peliin sitten. The weapon of duo or hiring. Slaying Windshard. Crafting-materiaaliakin tulee, että on voisi periaatteessa pistää vaikka kalliilla myyntiin sitten. Special diceja. Eli pitää hommata talo eka. Aha. Pojat tuli juhlien jälkeen paikalle. Se oli minä. Oho. We couldn't have done it without you. Thank you. Lokkia farmioin sairas. Your name will surely go down in history alongside the mighty clans. Jututa. Tää juttuu kyllä eri paikkoihin kiinni. Piirtoetäisyys tässä ei ole turhan pitkä, mutta mä ymmärrän sen, jos ne pyrkii siihen, että siinä nenällä olisi paljon
Family name. Okei. Nyt mä saan. Että kun on noussut 15 tasolla, niin siinä vaiheessa niin kuin on periaatteessa niin kuin ja liittyy peliin. Se tietysti niin trolleja ja muuta niin kuin vähentää, että ei ne voi uutta hahmoa vaan tehdä ja sitten tulla häiriköimään. Jaha. Okei, se muistot palautu. Mä käytän aika paljon, niin tää toimisi aika hyvin itse asiassa. Okei, tästä saa. You've come to Lordia Farm. Goblins are cowards. They shiver in fear instead of getting rid of imps and foxes. Their trade is not an option with sissy porters. Tää palkkaa koblineita. Some flowers? We have a bunch of good seeds. Is there anything you need? You're also one of the flowers. Miljoona maksaa vaatteet. Siskon puutarhaa. Contribution pointilla voi ostaa. Hyvin pisteitä. Kai tässä on jotain tämmöistä maalaisidylliä sitten.
Ah, tässä oli kaupunki. En huomannut sitä, koska piirtoetäisyys oli niin lyhyt. There is no regular army here. The vigilantes and I are guarding this town. The vigilantes were once farmers and fishers. As for me, I wanted to become a knight. Adventurous suffering from amnesia. All the vigilantes were given training by Takros. Austin the Alchemist. Be careful of the goblins. You might get into danger looking down on them for their size. Ilmeisesti pelaajat voi kans niinku omistaa laivoja, että... Jaha, ja niinpä tietysti. Täällä on vielä joulu. Storas. Ei, mun täytyy hommata talo ennen kuin mä pystyn. Okei, kyllä mä voin näköjään pistää jotain tavaraa tänne. Tässäkään ei ole kalaresursseja. Sehän saattaa kestää aika pitkä aika, jos pelaajat on tosiaan... kalastanut kaiken tyhjäksi. Mikä helposti saattaa sattua. I made a good choice coming here. But the fishes are fresh. But... Come on, the fish is too expensive. Do me a favor, will you? Tykkää aluksi. I don't have a fishing rod. Kriya will give you one. Hush, hush! I'm fishing! Don't act as if we're close.
Karhukopla. Ice fishing. Täytyisi sitä jäätä ensiksi löytää. Kai tässä muutamia pelaajia on yrittämässä. Okei, 3 minuutin vuorot tosiaan. What? Okei, movement speed on. Eli ainakin 3 minuuttia menee, pitäisi odotella. Et jos kala syö. Tuolla on ilmeisesti hienompi onki. Ei tässä kyllä kukaan muukaan näytä saamaan yhtään mitään. Ah, nyt se on joo! Okei. Okay. Ah, tuossa mun lemmikki. Sinisellä pitäisi olla. Pitäisi painaa spacea, kun se on sinisellä. Ja tämän jälkeen niin pitäisi VASD:llä vielä spedenspelejä vähän harrastaa. Eli aika paljon tekemistä sitten, kun kala tarttuu. Paus. Energia taas ihan nollassa. Hmm.
Uusi kierros. Ja laiva tulee. Okei. Noin. DSS. Haa! Sain kala. Sand fees. 4,500. Aika iso inflaatio kyllä hopean hinnalla. My friends, there's no need to think of alchemy as something difficult. Alchemy begins with understanding the fundamental principles of all things. Everything exists based on... What's happening? Look, that staff is shaking! This device is supposed to react to black energy. My friends, don't panic. It is just a small amount of energy. By any chance, is there a stranger among... No niinpä tietysti. A greater world awaits your discovery. Come look for me often, for your own good. Accomplishments are not made through defeating others. The time spent on conversation and inquiry is never in vain. Cursed outsiders. Chieftain granddaughter. Mio. Outoja tapahtumia tulee. A greater world awaits your discovery. Come look for me often, for your own good. Mm.
pimeää energiaa. Täällä on joulutunnelma. Okei, pystyis killan perustamaan. Onpas vankkurit. Toi on prinsessavaunut oikein. You made a good choice to come to Lunar Halo Inn. Tässä on minipeli, voi pelata. Okei, tota ei pysty värjäämään tätä panssaria. Niin kuin mulla on vielä periaatteessa perus. Aha, eli shopista saa, jos haluais. Okei, eli eri luokat ilmeisesti pystyy. Mikä ihmeen supersankari toi. Ostamaan erilaisia niin kuin ulkonäköjä. Okei, selvä. Assassin's Creed meininki. Tää voisi olla. Tää on tää perus, mikä oli alkumenossa, tommonen karhu, joka on päättänyt kuolla. Sillä on aika paljon koristeita muuten kyllä. 2900. Ja paljonkohan toi. Tietysti näköjään kuponkeja on. Pear Shop. Pearls. Missähän lukee, kuinka monta euroa tämmönen maksaisi. Pear Box, joo. Eli se oli 2900. A-coinilla. Eli 3000 A-coinia olisi toi Pearbox, ja Steam antaisi 3000 A-coinille, että se olisi 30 euroa. Eli siitä saamme niin kuin
aika lailla tulokseksi, että yksi euro on 100 A-koinia. Ja välillisesti myöskin 100 perlia. Eli niin kuin helmiä. Mutta helmiä saattaa ilmeisesti saada jotenkin muuten. Kuvittelisi. Eli Eileeni pitäisi tavata. Tää kyllä prinsessa kärry. We evaluate the value of rare goods. I bargain even in my dreams. Santo Mazzi. Market price is never fixed. Jonkinlainen niin kuin Italian mafia. Some beetle wings, parasitic bee lava sauce, and let's see, a drop of imps tear, and then box. Alkemia ei ole vaikea. Alkemia ei ole vaikea. Welcome. Kätkipullot. Buy a potion. I have potions for sale. Curse of the Old Crown Castle. What kind of a potion do you require? Sister Clorence is always full of customers. Should I change my location? Täältä löytyy kans potioneita. Crown Castle. No en kyllä näe, koska... Pitäisköhän mun itse asiassa katsoa, että jos mä saan nostettua tota... piirtoetäisyyttä, koska mulla on sen verran hyvä kone kuitenkin, että pitäisi onnistua.
fiksuna miehenä mä olisin tietysti olisin nauhoituksen ehkä keskeyttänyt tässä vaiheessa, mutta joo. Auto frame optimization. Noin, mielenkiintoista. Täytyy vaihtaa serveriä ja katsoa tässä näin niin kuin tutustua tähän kaupunkiin. Mutta noin muuten mielenkiintoinen alku, etenkin jos on kavereita tässä näin, niin täällä voit näköjään tehdä vähän kaikkea. Tämmönen näin niin kuin Final Fantasy-meininki vähän niin kuin. Ja peli, joka pakottaa pelaamaan nättiä naista. Joo, näin voi käydä. No, mutta mä ainakin keskeytän nauhoituksen nyt ja täytyy palata vähän myöhemmin, myöhemmässä vaiheessa peliin uudestaan.